No niin, morjesta vaan kaikille. Joulukuun 7. päivä. Ja EA oli nytten vihdoin viimein päivitellyt noita kultakortteja. Laineesta oli tullut kultakortti ja aika monesta muustakin. Mut ihmettelin kyllä niinku sitä, että kun tuolla on kuitenkin Puljujärvestäkin kultakortti. Ei ole esimerkiksi Auston Matthewsista, ei ole Ahosta. Tuleekohan ne sitten myöhemmin vai mikä juttu? En tosissaan tiedä kyllä. Ja jos teillä oli Patrick Laineesta Milestone-kortti, niin nyt voitte olla iloisia, jos ette niitä ole vielä myynyt. Katsotaan, passa oli boostaantunut aika kivan näköiseksi. 89 oli boostaantunut tää 78 kortti ja sitten 76 kortti oli 88 boostaantunut, että meillähän on tää siinä R2D1 sarjassa tää 88 laine. Et ihan kiva boosti oli sillekin tullut. Lämärin voima 93. Nopeuttakin tullut huomattavasti lisää. Kuntokin 89. Alkaa olla ihan kohtuullinen kortti. Tää Milestone 88 laine kyllä kelpaa sillä pelata. Ja arvokin oli pikkasen noussut. Sitten mennään avaamaan. 7. päivän paketti. Ja täältä voisi nyt tulla se normilaineen kultakortti, vaikka olisi aika kiva. Ei vielä mitään. Girgensons. Ja mikä on Vicarore? Anissimovi. Yes, box. Ei mitään, tää video oli tässä ja nähdään taas huomenna. Morjens.